Moi! Moikka! Me ollaan Kässäkamut. Tervetuloa meidän seuraan. Mä olen Sanna. Ja minä on Titta. Ja tää on nyt se meidän erikoisjakso, niin sanotusti. Tää Q&A. Kysykää ja me vastataan. Tai siis kysyitte ja me vastataan. Ja vähän muutakin. Ja vähän muutakin. Me piti kuvata jo toissa päivänä, kun kuvattiin normaali jakso, että jos olette katsonut sen jakson, niin siellä lopussa vissi ehkä oli maininta, että oli siellä välilläkin. Me tulikin aikatauluhaasteita. Aika meni nopeampaa, mitä ajateltiin. Niin. Aika meni liian nopeasti. Nyt kuvataan sitten meillä Imatralla tämmöinen erikoisjakso. Minulla on vielä vapaa päivä tänään, niin joudin ajella tänne näin. Hyvä, kiva kun tulit. Ja lämmintä teetä, koska ulkona on, no nyt täällä ei ollut vissiin kuin 16 pakkasta, mutta aamulla oli 22. Oli täällä myös, Joo, tee on nyt hyvä. Lämmikettä. Kyllä. Mutta me käydään varmaan jotain vähän, kysymyksissäkin on viime vuoden neuleista ja näin, niin käydään viime vuoden tilastoja. Me ei vissi ehkä hirveästi olla tässä tilastoja harrastettukaan. Mie en ole kauhean. Vaikka on numeroihminen ja matikka-ihminen, niin en ole tilastoihminen. Mutta käydään läpi vähän ja sitten mitä mieleen juolahtaa. Jos tulee jotain muuta, niin sitten. Kysymyksiäkin tuli ihan kivasti, että kyllä niihinkin vastaamiseen saa kulumaan aikaa. Kun sehän rönsyilee todennäköisesti niistä sitten kuitenkin. Niin. Että ottakaa kuppiteitä, kahvia ja neule. Kyllä. No, mistä me lähdetään? Lähdetään semmoisesta, kun me ainakin muistan nyt ulkoa, että kysyttiin siitä, että miten me tunnemme toisemme. Ollaan siitä puhuttu aiemminkin, mutta hyvä näitä kerrata. Kyllä. Ja vuonna 1999. Viime vuosituhannella ollaan kyllä ekan kerran tavattu. Joo. Ja töissä. Töissä, juu. Minä olin kesätöissä ja minä olin jo ihan töissä. Niin. Joo. No niin. Minä muistan se, että minä istuin ulkona, meillä on ulkona semmoinen sisäpiha, missä voit tauolla istua, niin minä neuloin siellä ja Titta tuli siihen, että oi, joku muukin neuloo. Niin. Siitä me rupettiin höpisemään. Niin. Minä veikkaan, että yksi, kun siitäkin on ollut kysymystä ja muuta, että yksi me ollaan semmoisella samalla aaltopituudella myös muuten, kun minä veikkaan, että meillä on yksi semmoinen, että me ollaan ainoita lapsia perheessä, niin siinä on tietty sellainen. Niin, semmoinen viba. Niin, minä veikkaan, koska minulla on muitakin niin semmoisia ystäviä, jotka on. Niin siinä on ainakin yksi ja sitten koska käsityöt yhdistää ja ollaan vähän samanluonteisia silleen, niin siitä se sitten varmaan lähti. Ja me käytiin silloin 99 niin kesällä niin Novitan tehtaan myymälässä Korjalla. Otettiin Pekkas-päivä kokonainen tai puolikas tai jotain. Ja tätä en muista, mutta kyllä uskon kyllä ihan vakaasti näin. Kyllä. En muista mitä ostettiin, mutta enkä muista mitä me silloin on neulonut tai muuta. Mutta no se on ollut sitten sitä aikaa, kun jotain me on neulonut. Silloin tuli raskaaksi ja sitten tein silloin niin kuin näitä esikoiselle jotain ainakin. Ja kummilapsille jotain tein silloin, mutta sittenhän se jäikin vuosiksi. Ja jos ne ole historiaan tästä sujuvasti jo sitten vaikka, niin sitten 2013 jatkoin sitten sen pitkän tauon jälkeen ja virkkaamisella. Niin. Ja silloin sanoin, että en aloita neulomaan. Tulee liikaa keskeneräisiä projekteja, kun on molempia kesken. No, nyt on virkkaaminen vähän vähemmällä ja neulominen enemmän. Jep, just näin. Otin tähän nyt virkkauksen, mutta molempia tykkään tehdä, mutta ehdottomasti neuloa enemmän. Mutta virkkaaminenkin on ihan kivaa. Minä silloin vuosituhannen vaihteessa tilkkuilin paljon. Niitä ei hirveästi tilkkupeittoja silloin. Okay. Minä muistan silloin, kun me otimme esikoista. Sitten kun jäin äitiyslomalle, niin minä olin ompelukoneella aamusta iltaan, että se on kyllä tottunut siihen ompelukoneen hurinaan varmaan ihan täysin jo silloin odotusaikana. Niin joo. Juu. Kyllä minä silloinkin jotain neuloin, mutta en ihan hirveästi. Mutta minä olen neulonut, sanotaanko ammattikoulussa. Minulla oli luokkakaveri, joka neuloi villapaitoja, ja sitten minä olin, että ai,
voiko villapaitoikin niin tehdä ihan kuin en olisi tiennyt sitä aikaisemmin. Ja siitä se lähti. Sitten mentiin. Okay. Mutta olihan mullakin taukoja, että en neulonut enkä tehnyt varmaan oikein mitään. Mutta minä olen tehnyt myös niin kaikkea mahdollista. Niin, ja se on se, mitä me ihailen sinussa, kun sä teet kaikkea mahdollista. Niin. Minä olen nyplännyt pitsiä. Ja siis minä tykkäisin nyplätä edelleenkin, mutta mitä mä teen niillä pitseillä? Se on niinku se juttu, että niillä ei ole käyttöä niin sanotusti. Minä tykkäisin sellaista. Minä olen tehnyt sellaista niinku käpypitsiä, mutta se tehdään neulan kanssa. Se on needle tatting nimeltään englanniksi. Sekin on, kun se olisi niin kiva ja se on meditatiivista. Se on tietyllä tapaa niin kuin virkkaamista tai neulomista, mutta taas se, että mitä mä teen niillä. No, niille pitäisi sitten keksiä. Et se ei ole sitten. Mutta oot ommellut, entäs kangaspuilla, onko sulla kangaspuilla? Ei. Se on semmoista, mitä... Sitä en ole, kun ei ole ollut niinku, ei ole mihin laittaisi ne kangaspuut. Mä olisin halunnut ehkä sellaiset, niinku, onko ne pöytäkangaspuut tai sylikangaspuut tai muut. Mutta en ole nyt sitten viittinyt ostaa sellaisia kuitenkaan. Joo. Kun nekin on sitten taas, että mitä mä teen sillä lopputuloksella. Näin niinku neuleita ja virkkauksia, niin niille on niinku ehkä enemmän, jotenkin tuntuu siltä, että on käyttöä enemmän. Joo. Sitten sä oot tehnyt ryijyyn. Ryijyjä on semmoisia pieniä tehnyt. Ja mitähän muuta. Niin, no, ne tulee. Kyllä, niin. Kaiken näköistä on tullut. Oletko tehnyt huovutusta? Olen. Joo, just näin. Erilaisia. Jotain tossuja tein ja tekniikoita. Siitäkin on niin kuin se parikymmentä vuotta aikaa, kun olen käynyt tekemässä. Me käytiin joskus yhdessä ompelemassa jossain, silloin kun me asuin aikoinaan Lappeenrannassa. Se on ollut silloin varmaan just sitä vuosituhannen vaihetta. Joo. Ja sitten niin jonkun huovutuskurssin äitin kanssa ja kävin sen ihan siis, että villasta käsin huovut. Ei pesukonejuttuja, mikä on nyt niin kuin in tällä hetkellä. Joo, minäkin neuloin 90-luvun alussa, siis lukioaikana, niin useamman villapajan. Ja joskus on muuten näyttänytkin jotain täälläkin, mutta kyllä se silloin ala-asteella kyllä tein innolla niitä sukkia ja lapasia ja jotain. Minä ehkä ompelin silloin niin kuin nuorempana just niin kuin Barbie-vaatteita ja tällaisia tein paljonkin. Ja mulla oli aina valinnaiskässä ja niin kuin koulussa. Joo, sama. Ja olen edustanut myös koulujen suurjuhlilla Turussa 80-luvulla. Oltiin tekemässä siellä sellaista, no se on ihan tämmöinen, siis sorminauha nimellä se oli silloin, se on vähän niin kuin virkkaamista, mutta siitä tulee niin kuin semmoinen juttu. Joo. Niin sitä ja sitten, että mitä kaikkea sillä voi tehdä. Niin me saatiin ihan kunnia mainita siitä sitten. Joo. Meidän kässäopettaja meidät sinne silloin laittaa. Niinpä. Kyllä. Se oli ihan. Että on kyllä, äiti oli kova ompelemaan ja ei oikeastaan neulonut, mummo neuloi taas sit sukkia ja tämmöisiä. Minunkin mummo teki neula. Niin, ootko muuten sitä Sitä olen kokeillut kerran, mutta en asiaa, koska se tekniikka tuli siis viime vuonna, oli minun uusi tekniikka, että sen testasin, mutta en saanut aikaiseksi jatkaa sitä, mutta nyt kun sen tietää, miten sitä tehdään, niin siinä on nyt joku, koska minulla oli ongelmana se, että minä en oikein tiennyt, miten lähteä liikkeelle. Ja nyt kun sen opin sai, niin sitten sitä voi jatkaa, niin mummo teki kinnasneulalla ja virkkaamalla. Ei ehkä neulonut varmaan ehkä niin paljon. Äiti oli käynyt käsityökoulun ja kutonut ja neulonut ja virkannut ja niin päin pois. Ja meillä oli kysymyksissä jotain, en muista miten oli muotoiltu, mutta se nyt tarkoitti noita omia ehkä rakkaimpia neuleita, mutta minä nappasin nyt kun meillä ollaan, niin niitä nyt äitiin ja mummoon viitaten niitä rakkaimpia neuleita, niin täällä on nyt näitä mummon tekemiä kintaita, mitä ei olisi, minä löysin just vielä taas tuossa tämmöisiä käyttämättömiä, niin täällä on sillä
kinnasneulalla. No, sulla on vielä No käyttämättömiäkin. on, kun tämmöistä löytyy esimerkiksi mun isän kotoa, kun olen tyhjentänyt sitä niin nämä löytyy sieltä. Niin. Ja, että on näitä käyttämättömiäkin vielä. Sitten me käytän myös kyllä jonkin verran. Ja että oli noita kinnasneula, mutta sitten on näitä tällaisia virkattuja. Etkö se joskus niin No, opettelitkin, että en miten sais? vielä. Etin ohjetta, kyselin tädiltä, muistaako se vielä, miten mummo on tehnyt näitä, ja minä löysin mielestäni sen ohjeen, ja nyt itse asiassa törmäsinkin siihen, niin nämä on ehkä, jos joku tietää, niin kertokaa, mutta nämä on niin kuin joku piilosilmukka virkkausasia, en tiedä. Pitäisi perehtyä, koska nämä on joku perinneasia kuitenkin. Niin, olisi ihan hauska perehtyä tähänkin, että miten näihin voisi käyttää jotain toi olisi jämälankajuttuja. Mutta mummosta tulee niin kuin jotenkin aina nämä. Minä erehdyin kerran sanomaan sille silloin 2000-luvulle kiitos näistä lapasista. Niin hän sanoi, että ne on kintoat, koska lemillä sanotaan murteella, niin kuin, en jos osaa sitä murretta sanoa, mutta ne on niin kuin kintaat eli kintoat. Joo. Mutta se oli niin kuin semmoinen, mikä mummosta tulee mieleen. Ja sitten yksi silleen arvokkaampia ja jatkuvasti käytössä olevia, niin äiti on kutonut tämän 60-luvun lopulla niin tuolla käsityökoulussa. Niin tällainen 60-luvun retrovärinen, no nyt on tuolla vähän kirkkaampi kuin, mutta kirkas oranssi joka tapauksessa. Niin, hyvin säilynyt. Tosi hyvin säilynyt. Ne on siihen aikaan ollut hyvät langat. Niin, täyttä villaa niin on kyllä kestänyt. Niin minä käytän tätä tuossa sylipeittona tai kääriydyn tähän, kun tuossa neuloo tuossa nojatuolissa. Niin. Kunnon kokoinen. Minä ehkä on syyllinen, kun olen lapsena ehkä letittänyt näitä hapsuja. No se ei haittaa. Joo, mutta nämä on niinku sellaiset tärkeät, mitä minä täällä säilyttelen ja käytän jatkuvasti, mutta myös niinku säilyttelen. Kyllä. No, minun valinta siihen oli, en nyt ottanut sitä mukaan, mutta mulla ei ole mitään tämmöisiä perintökäsitöitä oikein mitään, koska ei niitä ole, ei ole ollut sellaisia tekijöitä. Mutta itse olen tehnyt, neuloin kastepuvun meidän tytöille, niin se on ehkä se mun sellainen oikeasti niin. Merkityksellinen myös. Ja se on varmaan säilössä, jolloin se pääsee joskus vielä. Sillä on kastettu myös mun serkun lapset ja yksi tyttöjen serkku vielä. Et sitä on käyttänyt useampi lapsi. Niin. Toivon mukaan tulee vielä käyttöön. Niin, toivon mukaan, kyllä. Et se on niin. Sen mä tein silloin odotusaikana neuloin. No minäkin olen virkannut lasten. Isä on kastettu valoverho mekossa, niin sitten siinä on se valoverho alaosa ja sitten minä virkkasin semmoiset pitsipalaset niin kuin valkoisesta, varmaan merseroituu puuvilla, joku virkkauslanka on sinne. Sitten semmoisia pieniä palasia niin kuin kokosin tämän yläosan ja hihat siitä ja sitten tästä lähti verho. Niin se on totta, semmoinen on kyllä kans niin kuin sellainen ehkä, mikä on enemmän arvoa kuin näillä tämmöisillä käyttövaatteilla. Niinpä. Kyllä. No niin, tulipahan toikin mieleen. Niin. Se olisi tuolla jossain. No kun mullakin se on niin kuin jemmassa, mutta mä en nyt ruvennut kaivamaan sitä, että se on jossain pukupussissa varmaan ja jossain kaapin perukoillahan se on, roikkuu henkarissa. Mutta. Niin, kyllä. Kyllä, mutta ne on kivoja muistella. Semmoiset. Kyllä. Ja sitten niin vähän johdannaisena samaan, niin mikä ei voi nää, koska nämä on sinun tekemät ja nämä on ehkä, jotenkin nämä tuli nyt äsken ensimmäisen mieleen, kun minä käytän näitä jatkuvasti. Niin, tällaiset kans niinku, no oranssia näköjään, mutta tällaiset niinku, hyvät ja kivat
sinulta saanut. Mutta siinä se monipuolisuus, kun minä äsken mietin, niin on joulu, mitä minä olen saanut sinultakin, niin on tämmöinen, onko se virkattu se pötkylätyyny, missä on perhosta ja sitten on virkattua pannulappua tai toi, mikä tämä pannualus. Ja sitten jotkut perhossukat mä oon joskus aikanaan, mutta ne on varmaan jo, ootko se parsinut edes vai onko ne on itse asiassa tuolla parsintakorissa, joo, semmoiset turkooset. Niin siinä on perhosia. Sitten niin on näitä, joku virkattu joulukoristeenkeli asia oli just tuossa otin eilen noita joulukoristeet pois. Ja sitten on, mitäs kaikkea nyt? Kaikenlaista. Niin. Ja hei, sori kun pomppii, mutta tuossa on himmeli roikkuu, niin sä oot tehnyt varmaan kans himmelit, ootko tehnyt oljesta vai muovista? Mä oon tehnyt, on tehnyt vähän pienempää pillistä ja sitten mä oon tehnyt niitä semmosia niinku himmelitapaisia, mutta ne on sellaisia niinku tähtiä tai muuta tämmöisiä. Niin, joo. Ja olen tehnyt sen yhden valohimmelin, semmoinen iso, semmoisista kirkkaista muoviletkuista, mihin survottiin se valoketju sisällä. Niin. Semmoisen olen yhden tehnyt. Niin, ja sitten meillä on tuossa se valohässäkkä myöskin, että kun niin, se virkkasit sen on tässä syksyllä näkynyt meidän jossain jaksossa. Että on meillä sisustuksessa myös sinun tekemiä juttuja. Että ne on kivoja. Kyllä. Mennäänkö me sitten semmoiseen, kun mitkä se oli sitten niinku viime vuoden kivoimpia töitä? Sellainen kysymys meille taisi tulla. Että joo, oli. Lemppariprojektit. Minulla oli nyt tässä silloin toissapäivänä ja sitä edellisessäkin jaksossa päällä tämä niin tästä tuli nyt, koska tämä onnistui koon mukaan ja sitten niin tänne tästä tulee niin kiva käyttövaate, kun halusin V-pääntiä takin tehdä, niin tämä oli Leeni Hoimelan Disco Ball ja sitten siellä on tommoset disco bling bling napit, niin se tekee kyllä siihen kivan viimeistelyn sitten, niin tästä tuli semmoinen tosi kiva. Kyllä, se on kiva. Onnistunut. Niin tää oli sellainen. Ja sitten toisena viime vuodelta niin mainitsin nämä, koska nämä on semmoiset isotöiset ja huikeat, mitä en kuvitellut pystyväni tekemään. Niin, sekin oli yksi kysymys. Eli näin iso kirjoneuletyö, koska en erityisemmin tykkää tehdä kirjoneuletta, niin se, että näistä tuli sit vielä sopivatkin, niin se kruunaa sen yleensä sitten, ettei tule sitä harmitusta siitä, että ei tulisi käyttöön sen takia. Niin näistä tuli kivat, niin nämä mainitsisin. No, kyllä. Mitäs sinä viime vuodelta mainitsisit? No, kun minä nyt just mietin, että oliko tämä viime vai toissa vuonna tämä mun villatakki, mikä minulla on päällä. Mutta tämä nyt ainakin. Juu, no en yhtään ihmettele. Olen käyttänyt tätä tosi paljon. Tämä on Kettu Jarnsin lankoja. Ja tämä siis kuvassakin näyttää pinkiltä ja tämä näyttää tosi vaaleanpunaiselta, mutta värin nimi oli Lilac. Että sit kun sitä vertasi vaaleanpunaiseen, niin siinä oli semmoinen sininen häivähdys tässä. Mutta anyway, nämä on Kettu Jarnin lankoja ja tämä on tämmöinen raglanolla mallilla tehty vaaka, niin sanotusti. Eli moharia merinoraitoja. Ja tämä on käyttänyt tosi paljon. Tämä on ollut mieluinen. Niin kuin tämä oli tämmöinen neon tweed, mä en tiedä näkyy niitä. Joo. Niin se tekee siitä vielä niin kuin semmoisen ekstra kivan. Tämä on sellainen, mistä ne on tykännyt tosi paljon. Mitäs muuta mä olin laittanut tänne? No sit se heppapeitto, minkä mä virkkasin sille Serkun tytölle rippilahjaksi. Sitähän nyt ei tietenkään ole täällä. Se on yksi semmoinen favoritti. Ja sitten yksi, mikä, koska se on päässyt myös paljon käyttöön, niin oli se Hennin Orchid Bloom. Sari Nordlundin ohjeilla tehty paita. Henni on tykännyt siitä ja se on käyttänyt sitä ihan jonkun verrankin. Et ne on ollut sellaiset ehkä kaikkein mieluisimmat
viime vuodelta. Ja sitten tietysti toinen mikä, koska se, että kun on antanut tai tehnyt niin sanotun lahjaksi, niin se ummakeipä. Koska kaveri oli siitä tosi tyytyväinen ja hän on sitä paljon käyttänyt, niin siitäkin tulee aina hyvä mieli. Näin hänet toissapäivänä ja hän erityismainitsi, kuinka ihana se on ollut tässä vapaiden aikaan laittaa päälle ja se on ollut tosi hyvä. Niin, kyllä, niin se on sieltä tuli palaute. Kyllä. Myös minulle. Myös sinulle. Myös minulle. Niin semmoiset on ollut ehkä mieleenpainuvimmat, koska oikeasti mun piti ihan katsoa, kun mä mietin, että no mitä nyt mukaan muuta kuin toi raitatakki. Sitten mä kävin katsomassa, mulla on tuolla Excelöitynä niin kuin näitä, että mitä mä oon tehnyt ja milloinkin. Niin sitten mä olen, että ai niin se heppapeittokin on, ai niin sekin oli. Ja, niin kuin näin sitä unohtaa, vaikka ne on siinä tehdessään ja muutenkin ne on ollut niin kuin mieleenpainuvia, niin silti. No hei, nyt kun me kävin katsoa tätä minun viime vuoden listaa, niin sen takia me laitoin tämän päälle tämän aluspaidan tänne. Eli tästä me tykkään. Viime vuoden projektin, tämä valmistui viime vuonna. Aloitettu ehkä edes. Eli kutovan kikamalli Love Letter Top modattuna tuolta ja niin päin pois. Niin tämä on semmoinen, mistä tykkään ja mainitsisin. Niin Ja nyt löytyy. Tämä villatakki on myös tehty tänä vuonna ja tätä mä oon nyt varsinkin nyt syksyllä pitänyt ihan hirveästi. Ja tässä on, mä en tykkää pitkistä hihoista, ja sen takia jätin nämä vähän vajaaksi, mutta on ehkä 2 senttiä liian vajaat. Mutta en nyt rupea purkamaan. Tämä ei haittaa sinänsä. Joo, mutta sulla on nytkin tolleen alla, niin sehän pakko kivasti tuolta. Minun on pakko pitää alla, ei minun tulisi kylmä kyllä muuten. Ja tämä nyt on vanha tämä minun uumenhuivi, mutta tämä on täällä vielä nyt vielä voi käyttää jouluhuivia. Niin. Eikä tämä nyt ehkä niin joulunen ole kuitenkaan. Niin, mutta siinä on ne. Tämä on niin kuin mun jouluhuivi niin sanotusti. No minulla on päällä muuten sanon sitten tästä johdannaisen. Tämä nyt polveilee hyvinkin, mutta ehkä tästä oli kysymyksetkin on laidasta laitaan, niin myös voi polveilla muuten tämä tarina. Niin nyt oikein menin, just mainitsin, että en kauheasti raverryä käyttänyt, niin menin nyt oikein katsomaan, niin että milloin minä olen tämän tehnyt ja mikä tämä on, koska muistan vaan, että Andrea Mourin malli, niin tämä on Comfort Fade Cardi ja 2017 joulukuussa aloittanut. Ja en ajatellut, että se niin kauan sitten on. Niin, mutta silloin minä enemmän rupesin varmaan 2017 maissa niin kuin neulomaan ja sitten tekemään niin kuin tällaisia järkeviä käyttövaatekappaleita. Koska minä katsoin, että täällä on jotain virkattua peittoa ehkä. Nämä ei välttämättä kaikki ole aikajärjestyksiä. Mutta sitten niin mun mielestä nurmilintu on ollut minun ensimmäinen huivi, minkä minä olen tehnyt. Ja tämä oli niin kuin 2017. Mutta niin tämä on tämä feidi. Tuolla ei lue lankoja, enkä minä muista niitä, mutta tämä on niin kuin paksua merino-lankaa. Ja se, mikä tästä tekee erityisen, niin me on ollut silloin 2017 Amsterdamissa käymässä niin Steven Westin ja Penelopen kaupasta silloin ostin ja myyjä on valkannut minulle niin kuin näitä feidiä, mutta tämä ei ihan löytynyt sit tietenkään täydellisiä, niin sitten tänne tuli tällainen yksi kirjava tänne ylös ja toi ei feidannut tosta kivasti, en tykkää näistä varsinaisista raidoista, mutta enhän mietä tätä nyt ihan älyttömästi piät vaan tälleen niin kuin pakkasilla. Mutta väri on tosi kiva. Ja minä tykkään niin kuin ajatuksena minulle niin kuin näistä tämmöisistä kauluksista, niin siitä minä ehkä muistan, että lähti liikkeelle koko ajan. Tykkäsin niin kuin siitä, kun näin tän näin. Niin. Kyllä. Mutta miten käydäänkö välitilastot? Puhuttiin viime vuodesta. Käydään vaan. Mitä sä oot tehnyt viime vuonna? Tai siis aloittaa sitten, kuinka paljon sä oot tehnyt vaikka? Minulla on valmistuneita töitä 67 kappaletta.
8 kiloa 985 grammaa lankaa olen neulonut. Ja se on noin 26 kilometriä. Mä olen laskenut ihan metreinä. Joo. Se on aika pitkä pätkä lankaa. On, jos sä ajattelet silmukoita siinä. Mutta jos niinku kaikkein suurin määrä, mitä mä oon neulonut, niin mä oon neulonut 30 paria sukkia. Mitä mä en niinku voi ymmärtää, että miten niitä voi olla niin paljon, koska sehän tarkoittaa niinku... Missä ne on? Niin, missä ne on? Missä ne on ne kaikki sukat? Ja sitten se olisi niinku sukat ja... Ei nyt ihan sukat viikossa, mutta enemmän 1,5 viikossa. Niin. No ei kauaa sukkien tekemisessä mene, mutta... Niin, mutta eikä tunnu, että olisi tehnyt. Niin, okei. Okay. Mutta sä teet niitä siellä töissä muun muassa. Niinku just, no. Ja sitten ne on se sellainen turvaneule. Että jos ei mitään muuta, niin sit sukat ja sitä voi silleen vaan silmät kiinni tehdä. Joo, just niin. Mm-hmm. Minun piti muuten, tuosta tuli mieleen, että kun minä olisin neulonut jotain, aivottomasti jotain sukkia tässä, mutta kun ei ole nyt työn alla, niin minä otin tämmöisen virkkauksen. Minä jotenkin tykkään aina tässä tehdä jotain, kun me kuvataan, niin oikein osaa olla. Olla vaan. Mutta mitäs muuta? Jos 30 paria sukkia, mitäs muuta siellä sitten on? 6 pipoa, joista 3 oli niitä keskospipoja. Ihan pikkupikkusia. Ja 6 huivia. Joo. 5 takkia. Oho. 4 paitaa. Joo. Olinkohan mä laskenut sen, eiku sit se liivi, umma oli ihan omansa. Joo. Pari laukkua. Peitto. Mulla on 3 peittoa, 2 niistä on sellaisia pikkusia, niitä keskospeittoja, sellaisia ihan pieniä. Ja varmaan noissa sukissakin saattaa olla niitä. Pari tonttua, 1 hihat. Niin, se Hennin paitaa tein uusinta hihat. Mut siinäpä ne taitaa olla. Jotain näitä pikkujuttuja, tipuja ja tonttuja ja näitä, mitä on tehnyt. Mut semmosia. Mitäs sinulla? Minulla on 31. Se on ehkä aika... Viime vuonna näyttää olevan, tossa kun tämä jatkunut viime vuodelta, niin viime vuonna on ollut vissiin 39. Niin viime vuonna on ollut näköjään 20 paria sukkia, nyt on 16. Et vähän semmoinen näköjään samanlainen tahti, että noin 30 jotain asiaa tekee. Ja tänä vuonna aika paljon jotain pieniä juttuja. Että jos on 4 huivia, niin nekin on kaikki niitä jotain pieniä huivia. Niin ei ole tarvetta semmoisille isommille huiveille. Meillä on nyt tässä luen, että mitä ne huivit oli, mutta justkin tuntuu, että ne on vaan pieniä huiveja. Niin, ainakin yksi, mitä näytit just tuommoista. Tämmöinen tuli viime vuonna. Mutta paitoja, takki, liivi, toppi, asioita, niin 7. Sitten me on saanut sen yhden nallevahvuisesta langasta virkatun peiton, mikä on tuolla kanssa jatkuvassa käytössä. Sen minä sain valmiiksi. Et jos minä kiloja laskisin, niin se painoi se peitto 1,5 kiloa, mutta kaikki muuthan minulla on aika pieniä. Että minulla on niinku noita 100 grammaa, 50 grammaa ja 100 grammaa asioita, et en minä ole laskenut yhteen, kun en ole kaikkia punninnutkaan. Mutta siellä muissa asioissa on sitten myös semmoinen huovutettu saunahattu ja sitten niin on 1 panta ja sitten on pari noita chikiitä, näitä kanasia, pikkukanasia. Joo. Minä just muistin, että olen minä tehnyt kanojakin. Sitten on 1 scrunchie ja no siinähän ne muut ehkä olikin, joo. Mutta semmosia on minun viime vuoden jutut. Sitten oli sellainen kysymys, että mikä on teidän stashin koko? En tiedä. En edes noin. Painona. Mä arvioisin, mä oon silloin jokunen vuosi sitten sen punninnut ja se oli 18 kiloa, niin se on varmasti enemmän. Tuskin mä oon saanut sieltä, koska mä en niin, sinne jää koko ajan niitä jämiä. Joo. Niin mä sanoisin sen plus 20 kiloa.
Vaikka ei niinku, kun ajattelee, että ne mahtuu kuitenkin sellaiseen johonkin 4-5 laatikkoon ihan hyvin. Niin. Ai jaa. Koska minulla on ainakin 5 niitä isompia laatikoita, muovilaatikoita. Sitten minulla on pienempiä niitä. No mulla ei ole kuin ne ehkä 5 laatikkoa, mitä mulla niinku on. Voi olla, että sitten jostain kätköistä löytyy vielä jotain, mutta niinku, noin lähtökohtaisesti. Joo. Tosin osa niistä laatikoista kyllä pursuaa tälleen, kun niissä ei ole kantta, niin sitten ne on silleen vaan, siinä on semmoinen keko päällä. Okei. 2 sellaista löytyy. Mutta minulla on esimerkiksi 1 laatikollinen, eli siinä on itse asiassa 2 kiloa lankaa. Niin on 20 eri kasvivärjättyä lankaa oottamassa, että niistä tulee jotain. Minä aloitin jo vuosia sitten peiton niistä ja ei niistä ole koskaan vielä tullut sitä, mutta muun muassa seiskaveikkoja on varmaan 1 laatikollinen ja. Kyllä niitä on. On niitä, mutta ei aavistustakaan sit kilomäärästä, kun minuun ei muakaan häiritse eikä kiinnosta, niin valitettavasti en osaa nyt vastata. Niitä on ja on. Mutta sen verran, että mulla on 1 lanka, mikä olisi niinku paitamäärä. Ja toinen on silleen, että niitä nyt on, onko niitä 3 vai 4 vyyhtiä, mutta ne oli pikkasen paksumpaa, että mä en tiedä saanko mä edes itselleni siitä niinku välttämättä takkia paitaa. Mutta muuten ne on kaikki yksittäisiä jämiä, just sukkalankaa hirveästi ja tämmöisiä. Että ei ole niinku, mulla ei ole paitamääriä, ei ole. Sama juttu kyllä, että siellä on 1 paitamäärä finkkulankaa, mutta ehkä ei kauheasti. Niin 1 laatikolle on ihan jotain suomivillaa oottelemassa, että niistä tulee joskus joku takki esimerkiksi, pitkä takki näistä Suomen lampaan villoista. Et ei mulkaan, että kyllä nyt, jos tänä vuonnakin jonkun vaatteen haluaa tehdä, niin kyllä se melkein ostamiseksi menee. Niin, jos ei halua palkkiraitaa tai, ei halua. niin, tai muuta tällaista, niin se on pakko kyllä. Sama. Joo. Kiva on omistaa kilotolkulla lankaa, mutta uuteen projektiin pitää ostaa jotain. Ja mulla on edelleenkin haasteita niiden jämien kanssa, että mitä mä niistä tekisin. Et kun ne ei niin paljon puhuttele, että kävisin tekemään raitasukkia tai muita, niin ei vaan. Ei vaan lähde. Sitten ne joskus innostuu. Kyllä mä silloin, oliko toissa vuonna tein niitä just semmoisia jämälankasukkia, tein useammankin parin. Mutta jos siitä 200 grammaa hävisi sitä lankaa, niin se ei nyt ihan hirveästi lohduttanut kuitenkaan. Niin. Jos sitä on se 20 kiloa. Niin. Mutta pikkuhiljaa jotain. Joo. Jotain sitten. Mutta. Jossain vaiheessa mä sain melkein kaikki nallet just hävitettyä siihen semmoisen peittoon. Joo. Mutta kyllä niitä nyt on ehkä, näin kauheasti on ehkä kertynyt. Mä en tullut neuvottua sit nallen vahvusta kuitenkaan. Mä oon nostanut seiskaveikkoja just kun lapset tykkää paksuista sukista. Niin, tai lahjasukkiin tai muihin. Isäsukkiin tai näin. Joo. Et niitä tulee napsittua silleen, että hei, tuossa on alennusmyynnissä. Joo, sama. Vaarinväriset sukat, vaarinväristä lankaan ja otan. Joo. Niin me kanssa otan silleen, että me tiedän, että me teen muutamia sukkia silleen, että tiedän käyttäjiä, niin annan mielellään, että teen sitten seiskaveikasta, niin niitä kanssa tulee väliin napattua. Mutta nallet taitaa melkein nallevahvuiset olla tuossa kanssa yhdessä peitossa, ja nyt me vilkkaan siis näitä kasvivärjättyjä, niin mulla ei näitä ole hirveästi. Näitä kasvivärjättyjä. Että tämän värjäsin kesällä, jotta saan väriä, niin. niin ja näitä ja tätä sinistä. Niin ei näitäkään hirveästi ole sitten muuta kuin se 1 peitollinen sitten oottelemassa, mutta niin se ehkä Stashista. Täällä oli sellainen kysymys, että onko jokin lanka, mitä ette ole kutoneet? No on varmaan, mutta. On varmasti, mutta jos mä mietin sitä, että niinku tavallaan materiaaleja, niin kyllä melkein aika paljon on kokeillut, mutta siis jotain ihan erikoislankoja, jotain opossumia tai muuta vastaavaa, niin en ole neulonut, mutta harvemmin semmoisia tulee vastaan. Meikä sitä nokkosta mienoa, mutta se kyllä on sitä. Minulla on 1 sukat tehty siitä nokkosesta. En
En mekään osaa sanoa mitään sellaista. Että just neuloin sitä pelkkää kasmiria, pelkkää silkkiä on laittanut yhteen huiviin. Jakkia ja mitä kaikkea näitä nyt on perus. Ja näitä suomalaisia. On näissä suomalaisissa tilalangoissa ja näissä on jotain, mitä en ole testannut ja mikä oli nyt esimerkiksi tämän vuoden, viime vuoden kiinnostavin, niin ostin nyt sitä Pentti Kampalankaa. Niin se on niinku sellainen, mikä on nyt tuolla työstymässä juurikin, se tuntuu kivalta. Mutta mitä ei olisi neulonut, niin en minulla nyt mitään, varmaan käväs eilen joku mielessä. Minä en keksinyt mitään sellaista. Niinku hävinnyt, koska en ole kirjoittanut. Eikä mulla ole mitään sellaista, että niinku, mitä mä haluaisin kokeillakaan. Ei minullakaan nyt erityistä sellaista. Sitten tulee sellainen, että jos se joskus tulee vastaan, niin sitten eikä erityistä. Mä oon joskus neulonnut kasmiria, mutta en ole nyt varmaan moneen vuoteen sellaista, mikä olisi niinku ollut, missä olisi ollut paljon sitä kasmiria. Et se on kyllä sellainen kanssa, mikä voisi olla ihana. Se on kyllä. Tein nyt yhden pikkuhuivin ja aikaisemmin olen tehnyt itselleni pipoon. Mutta en minä kyllä nyt keksi semmoista. Et ei nyt mitään. Siis, elikkä meillä ei ole mitään erityisiä intohimoja ilmeisesti mihinkään. Ja sitten toi Puikot Viuhun Maria kysyi, että onko tullut jotain lankaihastuksia? No ei niitäkään nyt erityisemmin viime aikoina, kun sit vaan testailee erilaisia. Ja sit ei ole sellaista, että tätä on saatava kilotolkulla lisää, mutta kyllä mä tykästyin siihen Surja-alpakkaan. Joo. Se mikä on se semmoinen oikein tosi pehmoinen, mistä mä sitten tein. Minulla oli se nyt. Joo, en mene hakemaan. Ja no se, mikä se nyt oli se Karitsan villa, mistä mä tein sen yhden vauvahaalarin. Se oli kyllä ihan huikean upeata neuloa. Kyllä mä tykkään tuosta puiset puikot ja suomalainen lampaanvilla. Tuolla on menossa nyt tuo Salty Days veteran siitä. Ja taas minä unohan, tai pitää täydentää Saimas spinneri, kyllä. Joo. Niin, tämmöistä. Ja sitten se Pentti on kans kivaa. Et kyllä nämä suomalaiset villat, en tiedä tykkääkö me nyt niinku, et ihan highlight käyttää niin varsinaisesti, mutta niinku, ihan tosi kiva neulo. Mä en tietysti hirveästi noita suomalaisia en ole neulonut just sen takia, kun ne ei tulisi mulla niin paljon käyttöön. Mutta se mitä mä oon neulonut, niin mun mielestä ne on, niin kun on tottunut siihen soljuvuuteen, niin se on, on semmoista tihkeetä neulottavaa. On se ei sille, joo, just näin. Just sitä vähän. Mutta kyllä myö idän kehräämö Helmiäinen, se oli tosi kiva neuloa. Ja tuolla on menossa se Pentti ja se toi sohvilla. Niin, kyllä. Sohvilla, kyllä. Kyllä. Neuloja sohvilla. Kyllä minulla niitä on ja niitä on kiva neuloa kyllä. Mutta onko tämä jakki, tämä merinojakki vielä sun lempparilanka? Kyllä tämä on yksi niistä lempilangoista. Mä en tiedä, onko se nyt sitten silleen, että sitä ei kohta enää saa. Onko se silleen? Ai jaa. En ole hamstrannut, koska mä uskon, että joku muu vastaava ihana löytyy. Tämä on nyt ollut tosissaan kovalla käytöllä, niin nyt tämä on ruvennut nyppääntymään, että pitäisi siistiä tämä näin. Mutta muuten tämä on ollut tosi hyvä. Niin, mutta jostain syystä nyt tämä ei tunnu niin lämpöiseltä kuin yleensä. Että ne on mun mielestä ollut paljon tai tuntunut paljon lämpöisemmiltä nämä tästä langasta tehdyt. Mutta tässä on nyt sekin, että tämä on purkulankaa. Tämä on jo kerran ollut paita. Että voiko sillä olla jotain taikaa, että se ei ole enää niin kömseänä. En tiedä. Mutta tämä on hyvä tämmöinen. Joo. Tämä on tarpeeksi ohut, että tämän kanssa voi vielä ottaa toppatakin päälle eikä tule liian tuskassa. No niin, joo. Okei. Joo. Siellä jo tuolla mainitsitkin siitä, että sä et ikinä olisi uskonut, että neulot kirjoneille polvisukat, kun täällä oli kysymys, että onko jotakin vaatteisiin, lankoihin tai väreihin liittyviä asioita, että olisi muutama vuosi sitten uskonut tekevässä. Niin kyllä ne on tämmöiset. Joo, sama mulla. Ja sehän teit kanssa. Mie tein kanssa. Niin.
Ja sit Mun on jo paljon hienoa. Ai jaa, kiitos. Ja sitten toinen, mikä on, että minä yhtäkkiä pulpautin suusta, että pitäisi saada sähkön sinistä lankaa. Niin. Sitä ei ole vielä, mutta sähkösinistä lankaa voisi hankkia. Koska just oli vähän, että tämä olisi voinut tulla vaikka sähkösinisenä, mutta Niin. ei se Ei sitten tullut, mutta niin. Että se on niinku toinen. No, mulla on se, että vielä muutama vuosi sitten mä en uskonut, että mä ikinä pystyisin neulomaan tai käyttämään alpakkalankaa. Muutaman huonon kokemuksen jälkeen. Joo, niin. Ja totta. Nyt pystyn ihan hyvin käyttämään ja ei ole mitään ongelmaa. Että se on semmoinen toinen, mikä on. Joo. Et ei pidä sanoa ei koskaan. Ei niin, että joo, voi asiat muuttuu kyllä ihan. Joo, kyllä. Joo. En mikään nyt muuta, toi sininen ja kirjoneule, niin ne. Siis kirjoneule suka. Kyllä kirjoneuletta tekee, mutta ei se mitään lempparia ole. Joo, ei, niin kuin, kyllä mäkin just jossain paitaan voin tehdä kirjoneuletta, mutta ne sukat, koska ne puvistaa helposti. Tai sitten niistä tulee muuten jotenkin epämiellyttävät niin sanotusti. Niin, kyllä. Niinpä. Mitäs meillä olisi sitten se? Marja kysytään vielä sitten, että onko teillä jotain erikoista neuletapaa, eli että että pitää jokin tehdä tietyllä tavalla, vaikka sille ei olisi lopputuloksen kannalta mitään merkitystä. Niin, joku sellainen. Pitää resori lopettaa tiettyyn kerrosmäärään tai muuta. Niin. No, mulla välillä on. Että se, niin jos mä teen mä teen aina sukan varteen resori 15 kerrosta. Aina. Ai jaa. Mä en, jos mä teen jotain muuta, niin sit se on väärin mukamassa. Niin, ja sitten mie taas niitä pitää olla parillinen määrä. Joo. Jos jotain. Niitä on sitten 10. Joo. Ja sitten mä teen taas helmaresoria, niin saatan tehdä silleen, että mä neulon sen 12 ja sitten se päättelykerros on 13. Että mä en ikinä neulo paritonta ja sitten päättely, että se olisi se parillinen. Niin. Et se on, mutta meillä ei kanssa ole mitään merkitystä, mutta ehkä ne on sellaisia, mitä on mitä tulee, jos ajattelee, että jotain tällaista tapaa. En mukaan nyt just ei tule muuta. Tai semmoista mitään mieleen, että ei nyt mitään erityistä. No mitä teet työlle, jos se väri tai se malli ei enää puhuttele, niin mitä sille teet vai teetkö mitään? No, yleensä on tullut käyttövaatteita kaikki nämä vuodet, mutta nyt kävin just tuuletin kaikki neuleet tässä lomalla ja nyt on työstämässä nyppyjen poistoa tässä näin, mutta puhuttelemisesta, aloita siitä minun neulepinosta. Niin. Minä olen tämän neulonut eikä tämä tullut minulle käyttöön, niin sitten minä annoin tämän Titalle, mutta ei tämä tullut Titalle käyttöön. Ei se, minä olen pitänyt sitä pari kertaa, mutta ei se tule, minä huomaan, että ei se tule käyttöön. Ei se ole ihan minun värinen ja oloinen sitten kuitenkaan. Tämä on Breathing Space, Veera Välimäen. Minä muistan, kun minä aloittelin neuloon, minä olen saattanut ostaa tuon ohjeenkin, kun se olisi pitänyt saada tehtyä, mutta en ole tehnyt, eikä se enää se mallina silleen puhuttelekaan, mutta siinä on se alpakka. Joo. Ja se kutittaa. Kutittaa ja sitten kun mä tilasin nämä langat netin kautta, niin tämä on väärä värinen tämä, niin kuin minulle. Niin. Sen takia tämä ei tullut mulle käyttöön. Joo. No sitten minulla on tässä 2. Ja pistelee siis vielä myös. Niin. Tämä on minun eka Raklan paita, tai tämä on minun ehkä eka paita ikinä. En tiedä, voiko minä tästä sitten luopukaan, mutta ei tämä tule käyttöön. La Grasse Matinee, Anna-Johannan niin tämmöinen niin sanottu perus Raklan paita. Tässä on karhea villalanka, tässä on iso pääntie, tässä on lyhkäiset hihat. Väristyt sinänsä. Minä en enää ehkä ihan niin oransseja, minä tykkään enemmän nykyään punaisesta, mutta ja sitten en mieti. Mutta ei tule käyttöön. Ehkä tämä pitää vain jemmata johonkin. Ja kirjoittaa siihen, että tämä on ensimmäinen villapaita. Niin. Minä en muistanut sitä. Minä muistan kyllä tämä on ensimmäisiä, mutta tässä ehkä, no tuossa lukee eka Raklan paita, mutta ei sekään vielä tarvitse. Mutta ehkä tämä minun mielestä on, kun tässä lukeekin, että tämä on Isagerin twiidi. Joo, en minä olisi osannut kyllä tätä lankaa sanoakaan, mutta tämä on niin karheata, että ei tämä. Ja kun sä et tykkää sitä aluspaitaa pitää, niin sen takia sä et pysty pitämään sitä. Ei hyvä. Ei tule käyttöön, mutta katsotaan.
jemmaanko se nyt vaan muuhun. No sitten toinen, mikä on huti, en tykkää käyttää, niin tämäkin löytyy täältä projekteista, mutta en nyt käy etsimään. Mutta täällä muuten näkyy toi käsin värjätyn langan ero, mutta tämä on Houhi Locatelin niitä jotain bokseja. Joo. Ja hirveän leveä ja iso ja pienet hihat ja sit paleltaa. Niin. No sen olisi tarkoitus olla niin boksi, että tavallaan ne hihat kuitenkin tulee tänne niin kuin pitkälle. Mutta... En muista mihin ne edes tulee, mutta johonkin, no tulee ne tohon, mutta niin. silti. Joo. Niin enkä tykkää, siis tää on ton Ruskanlehden tää ruosteinen naula. Väri, kun minä en tykkää näin kirjavista. Joo. En jotenkin ei. Tää on tätä paksumpaa, siis DK. Joo. Et nyt sitten se hyvä kysymys, että mitä teet näille hudeille? Niin. En ole tehnyt oikein mitään. Jonkun on purkanut, mutta... No kun just se, että puraanko tämän, mutta kun en tykkää nyt just langasta, niin sit tässä olisi lanka, mistä voisi tehdä jotain. Tai sitten tämä menisi tarjolle jonnekin, joka tykkää niinku ruosteisesta naulasta ja haluaisi sitten joko käyttää tai purkaa niin, että tekee tästä jotain. Niin. Minä olen ihan varma, minulla oli yksi jämäkerääkin vielä, että oli jäänyt kokonainen. On kakutettu kyllä, mutta se voi olla, että se on mennyt jo johonkin. Mutta se, että jos näyttäisi nyt kun teen jotain, että tulee huti, niin kyllä helposti menee purkuun. Kyllä. Mallista menee heti purkuun kyllä. Joo, en jätä. Ei. En jätä. Mutta minä yritän nykyään keskittyäkin siihen, että minä teen mallitilkkuja ja mittailen koko aika, niin sit niistä tulee nyt vähän paremman kokoisia kuin joskus. Vähän tällainen mulla on sitten se, iso. Mä en osaa kuvitella jotain tiettyä mallia itseni päälle. Että jos se on jotenkin vähän erilainen kuin mihin mä oon tottunut, niin sit saattaa tulla sen takia huteja, että tää ei istukaan mulle ollenkaan, kun mä en osaa kuvitella, miltä se niinku minun päälläni näyttää. Niin kyllä mä sit kans puran tai sit koitan modata sitä siinä tehdessä sitten. Jep. Mut harvemmin enää tulee aloitettua sellaista, että tuleeko tästä nyt sit kiva. Edelleen mua kyllä vielä vähän arveluttaa se raitatakki, niin kuin jo sanoin. Mutta katsotaan. Niin. Joskus se on sitten, että se aika tavaran kaupitteen, niin kuin sanotaan. Sitten jossain kohtaa, voi miten kiva tää on, miten mä en ole käyttänyt tällaista. Niin, että saa olla vähän aikaa kaapissakin. Niin en tiedä, vaikka jos toi ruosteinen naulakin jää kaappiin, niin jos se vaikka joskus iskee, mutta ei se nyt. Ai niin, minä unohdin muuten, kun koira saattaa tehdä hälytyksen. Minä unohdin sen, kun olisi laittanut noin verhotkin. Joo, mutta mitä vaatekappaletta neulot mieluiten? Villatakkeja tai paitoja tai sukkia. Joo, mietin villatakkeja mieluiten, minä käytän mieluiten villatakkeja. Joo, sama. Et siitä tulee sellainen, se on niinku se. Ei minua haittaa nurien neulominen. Et se, että villatakissa neulotaan paljon nurjaa, niin sitten siinä neulotaan. Sama et siihen yhdistettynä ehkä lemppari ohje, tai tämmöinen, mitä on sit useammin neulonut, niin on vaakatakki. Anna-Johanna vaaka. Minä olen neulonut 3, joista 2 on olemassa. 1 hävisi maailmalla, jos joku muistaa. Niin piti tehdä uusi. Mutta niin semmoisen voisi vielä tehdä myöskin. Et se on semmoinen niin kuin minulle sellainen peruskäyttötakki. Riittävä ohut, kun tulee aina kuuma. Ja niin se vaaka olisi sellainen. No sama mullakin on nyt, niin kuin toi on 3. periaatteessa sellainen ohut raitatakki. Ja voisin tehdä tosissaankin vielä eri väriyhdistelmillä tosiaan niitä lisää. Joo, sama. Mutta mulla on aika paljonkin sellaisia eri töitä, mitä mä oon tehnyt useamman kuin yhden. Okei. Kattelin ihan rupesin miettimään, niin kyllä on mä oon tehnyt niitä 2 kotipeittoja, nehän oli tosi isotöisiä. Totta. Ranunkuluksia 2, sitten mulla oli semmoinen Houhi Locatelin Dark Cloud, sellainen vähän niin kuin,
Siis se on Joo. pusero, mutta se on täältä sivuilta auki. Niin mä oon niitä tehnyt 3, joista yksi ei ole mun, mutta Joo. kuitenkin. Anna-Johannan pudingeja mä oon tehnyt 3. Oo. No näitä totta. uumenhuivia pari, Joo. soulfulia pari. Juu. Et siitä voitaisiin mennä siihen, että kuka on lempioneulesuunnittelija, no niin Anna-Johanna. Juu. Varsinkin se vanhempi tuotanto on nyt, Niin. että nyt nämä ihan uusimmat, niin en ole niitä kauheasti tehnyt. Joo. Mutta Niin sä oot testineulonut. olen paljon testineulonut Anna-Johannalle. Niin. Mm. No sitten toinen, Merja Ojanperä ja Niina Laitinen, Sarah Shira. Niin, totta. Niin. Juu. Että ne on sellaisia, ennen mä ajattelin, että mä en ikinä neulo sukkia ohjeesta. Että mä teen aina vaan perussukkia. No, Ja kuinka kävikään. mutta hyvä, kun on nyt laajentanut, kun siellä on Joo. niin paljon sitä, Niin. mitä voi tehdä. Kyllä. Mehän iskee sulle kohta haasteen, niin kun meillä on tuossa noin 52 kertaa villasukkat tuossa Mm. telineenä. Joo. Niin terveisiä Vaino. Niin sinun kirjat on täältä lainassa ja telineenä, niin käy tosta tekee sukkia. Pitää onnistua. Mulla on siellä vielä Niina Laitisen ja Joo. Merja Ojanperänkin tekemättä, Joo. niin mitä kirjoista löytyy. Mutta Niin, kyllä. kun nyt ei ole taas ollut sit sellainen kuviosukkien. Juu, se vaatii ehkä. taas sen tietyn moodin Kyllä. siihen. Joo. Niinpä. Mie teen erilaisten suunnittelijoiden ohjeita. Minulla on aivan sama, kuka sen on suunnitellut, kun minä vaan näen, että joku, niin tykkään jostain. Sinänsä totta kai tietysti muutenkin, kaikilla muillakin, mutta kyllä niin kuin, minä huomaan, että minä tykkään Leeni Hoimelan niin kuin siitä mitä hänellä on niissä kirjoissa ja mitä hänellä tuossa somessa näkee, niin se on niin kuin, mihin minä tartun helposti. Nytkin joulukalenterissa oli niitä eri ohjeita tarjouksessa, niin yksi ilta oli käymässä nukkumaan ja hyvä, etten jo niin kuin puolunessa, niin minä ostin yhtäkkiä Leeni ohjeen. Se ismi takavasemmalta. Leenillä on se, mikä se on se yksi villatakki, minkä mä nyt haluaisin tehdä kyllä. Ai se Serenityköhän se on. No, niin, minä ostin sen niin kuin toppiohjeen. Joo. Noniin. Joo, se oli se, mikä sieltä takavasemmalta. Sellainen palmikko. Jep, niin mutta huomaan, että ne Leenin, ihailen Sari Nordlundin kaikkea, mutta minä en ole ihan niin paljon palmikon ystävä, niin kuin hänellä on paljon niitä, toki kaikkea muutakin on, mutta huomaan, että Leeniltä osuu ehkä eniten. Mutta tykkään näistä suomalaisista suunnittelijoista, että nyt jos miettii, että tuossa oli puhetta Houhin ja näin, niin en minä ehkä edes seuraa häntä niin paljon enää, tai siis Instassa tulee sitä vastaan, mitä seurailee eniten, niin kyllä nämä kotimaiset on sitten. Tykkään kyllä, arvostan heidän Sama. työtänsä kyllä. Kyllä. Ja Täällä oli sellainen kysymys kanssa, että kun löydät jonkun mieluisen ohjeen, teetkö sen mukaan vai alatko muokkaamaan huomaamattasi? En huomaamattani, vaan tarkoituksella. Tarkoituksella, kyllä, joo. Et sit se on just se, että en haluakaan tehdä vaikka jotain kavennuksia tai levennyksiä johonkin kohtaan, niin sitten teen niitä. Minulla se on yleensä tästä kohtaa. Joo. Teen tähän muotoiluja tai et en ei se roiku päällä, niin vähän saatan muotoilla. Ja just se, että sit saattaa olla, että mä teen täältä pienemmän ja mä joudun taas sit leventämään tänne vyötäröseudulle. Sama vyötäröseutu on sellainen, että joutuu vähän leventää, että mutta sillä harkiten muokkaan. Et en kikkaile nyt erityisesti, kun niin yleensä minulle ainakaan onnistu kikkailut. Sitten minä taas tykkään myös tehdä sitä, että minä otan jostain ohjeesta ton ja jostain ohjeesta ton ja sitten mä yhdistelen niitä. Että semmoinenkin. Niin. Tai saatan olla, tykkää jostain kuviosta, mutta sitten se malli ei ole kiva. Niin nappaan vaan sen mallikerran tai jonkun ja teen sitten ihan muuten ihan omanlaiseni niin sanotusti. Joo. Sitten oli jossain myös se, että onko ensin tuleeko ensin se lanka vai tuleeko ensin malli? Kyllä. Malli. Sama. Harvemmin mulla on niinku lankaa, että
Että niinku, No nyt on ainut, mitä sanoin, että on yhdet paitalangat, niin on Rouva Silmusolmun, olisiko se sitä savusaunan, kuitenkin sitä mustaa joo. lankaa. Sitä on paidallinen fingerin vahvusti, se odottaa jotain ohjetta, mikä iskee silleen, että haluaa niinku fingerin vahvuisen asian. Kyllä. Niin se on niinku nyt sellainen, mikä siellä oottelee. Kyllä. Mitäs muita täällä oli? Mites niin onko sulla mitään mainitsemisen arvosta, mitään uusia, millä puikoilla sä tykkäät neuloa? Onko sulla mitään kivoja Puupuikot. Tässä on vielä eri paripuikot. Niin. Ja sitten, no nyt mä oon ihastunut näihin Knitin Barberin Goldlineihin. Joo. Aloitin tässä oli luotu silmukat ja sitten mä vaihdoin tähän isommat puikot, koska mä en niistä 2 millisistä näistä tykkää. Nämä on 225 ja nämä ei ole ollenkaan niin terävät kuin nämä 2. Joo. Vaikka siinä on niin pieni ero, niin, Okay. niin vaihdoin näihin. Joo. Nämä on niin kuin minun suossarit. Niin kuin mainitsinkin, niin minä tykkään noilla puupuikoilla tehdä. Että se... Ja projektipusseista. Niin, hei, Tämä olemme saaneet Koru ja Ommel, oikohan Merviltä. Tämä on kiva tämmöinen pussi. Mä en tykkää vetoketjupusseista. Et nämä on tällaiset, missä on nämä nauhat. Ne on hyvät. Mutta tää on ihan mun lemppari. Tää keissapussi. Tää on ihan täydellinen. Tässä on tää narukiristys ja sitten tässä on vielä nämä kahvat. Mistä tätä voi pitää vaikka käsilaukkuna, jos haluaa. Onko siellä taskuja sisällä? Niin ei taida olla, mutta mä en kaipaa. Niin, mä en tarvitse. Joo, mie taas kaipaa yhtä sellaista, mihin ei saa niinku, että voisi olla vyöte ja sitten toi. Joo. Ei, nämä pyörii kaikki täällä. Täällä on tää raitatakki mahtuu vielä tänne, että on sen verran kokoinen. Ja tän on tehnyt Insta-nimimerkki Ansa West. Mä häneltä ostin tämmöisen pussin. Mie unohdin ottaa, mutta nyt mie kyllä haluan käydä hakemassakin. Oliko sulla muita pusseja mukana? Niin kuin? No ei mulla ole kuin sit tää pussi, mitä äsken jo vilautin. Tää on kans tämmönen. Tämän mä olen saanut tuolta Neule Ansan Marikalta. Synttärilahjaksi taisin saada silloin. Niin. Pidettiin sulle ylläri. Mulle yllärisynttärit piettiin. Sain mulla on yksi vetoketjupussukka, mistä mä tykkään. Se on mun oma tekemä. Siinä on se mäyräkoiran kuva. Sitä mä en ottanut nyt mukaan. Kun mulla on aina se, että ne langat jää sinne vetskarin väliin ja sit mua harmittaa ja sitten ärsyttää ja kaikkea. No se on kyllä totta, että vähänhän se tuolta aina, kun sitä vetää, niin se tulee tuolta just tuolta vetoketju tuolta, mutta minä tykkään tästä. Ja sit mulla on se, että mä en tykkää tommosista pusseista, mitkä on syviä. Niin. Joo. Että ne pitää olla näin päin mieluummin kuin siinä. Näin päin. Niin, mutta on ihana toi kangas. Niin, se on niin kaunis. Kaunis kangas. Ja joo, totta, syvä, mutta sitten täältä nyt kun tässä on tulossa tämä villatakki, nyt tää on nyt sitä penttiä, niin sitten tänne mahtuu nämä kaikki. Kyllä. Et mä ompelin joskus itsekin tommosia pusseja, niin mä tein ne just niinku mieluummin näin päin. Ja mä tykkään sit käyttää ihan kangaskasseja. No joo, niitä sama kyllä, että se kassi. Et ei ne mulla ole kauheasti niinku hävinnyt tai putoillut mitkään tavarat sieltä. On tämänkaan on hyvä, tai on lähtenyt just tämänkaan kanssa liikenteeseen. Nämä kahvat on kivoja, kantokahvat on kivoja. Kyllä. Niin olen saanut tämän lahjaksi. Tämä on kiva. Ja, mutta sitten myös niin kuin tämä malli, niin kuin näytit, niin se on näin ja näin ja sitten se näin ja näin. Niin tämän voi lähteä liikenteeseen myös. Kyllä, todellakin. Joo, mutta nämä on semmoiset, mitkä on käytössä. Ja sitten oli puhetta, että minkälaisista silmukkamerkeistä... No niin, nekin minä unohdin. Minä olen tykännyt käyttää näitä tällaisia... Joo. Niitä pieniä hakaneuloja. Niin, tällaisia, mitkä on tämmöisiä vähän niin kuin hehkulampun näköisiä. Niin. Nämä on ihan kivoja, mutta ne vähän... tai monesti mulla kiepsahtaa nämä niin kuin nurinpäin ja sitten se ei kuljekaan, mahdukaan menee puikolla ja niin sitten se on vähän hankala. Niin kaikkein parhaat on tällaiset ihan pyöreät.
Tässä on vielä tämmöinen pieni sievä helmi laitettu niin kuin siihen saumakohtaan ja tää on kiinni, niin se ei edes pyöri. Mulla on myös semmosia, mistä tää helmi liikkuu, niin silloin siitä ei ole niin kuin kauheasti iloa. Sitten mä oon itse tehnyt joskus tällaisia, missä on tuommoinen painavampi helmi. Mutta kaikki tällaiset roikkuvat on mun mielestä vähän hankalia, koska ne takertuu kiinni ja sitten mua ärsyttää. Joo. Ne on kauniita ja ihania, mutta mä tartun herkemmin tällaisiin ihan yksinkertaisiin. Niin. Joo. No minä en oikein noita käytä hirveästi silmukkamerkkejä, noita hakaneuvoja, mutta näinä kerrosmerkkejä, semmoisia merkkaamaan kavennuksia ja muita, niihin kyllä. Ja sitten tällaisia muovisia hakaneuvoja. Nämä on niinku, kun tää on tämmöinen tasapaksu, niin tää on niinku parempi kuin, että nyt mä oon vähän siirtynyt pois näistä. Joo, minä rupesin, kiitos kun sain sinulta noita, niin minulla on nyt kiinni käytössä. Joo. Käytössä Ja minulla on tällaiset taitettavat sakset, Fiskarssin sakset, mitkä saa tälleen nippuun, niin ne mahtuu tähän mun pikkuruiseen rasiaan. Ja vinkkinä muillekin, joita kiinnostaa, niin tällaista saa ostaa tällaista magneettia. Tässä on tarra toisella puolella. Niin mä oon laittanut tän tänne, niin nämä silmukkamerkit pysyy täällä. Niin sit niitä ei tarvitse kaivaa. Minulta puuttuu edelleen toi wink wink, mistä sitä nyt sai. Mä taisin ihan täältä Lappeenrannasta, niin se on jo vuosia sitten, niin olen ostanut varmaan Askaretasta, mutta kyllä mä luulen, että tällaisia löytyy nyt. No mutta siis jostain pitää. Parsinneulat ja kaikki, niin ne pysyy tossa, että ne ei lähde mihinkään. Niin ne on niinku helpompi. Sitten tänne saa mahtuu nämä sakset. Vaihat sieltä rasiaa yleensä, kun niitä on kuitenkin ehkä muutamia, minulla ainakin, niin tekee aina mieli vaihtaa välillä eri näköiseksi. Mutta minä harvoin vaihdan. Minulla on tää on tällainen söpö yksisarvinen, missä on toisella puolella vielä lisää yksisarvisia. Ja sitten mä oon joskus ostanut itselleni tällaisen purkin, missä lukee, että olet ihana. Joo. Tää on appelsiinipastille. Niin, siinä on ollut ne karkit jo minulla. Tää on ihan täynnä kans samalla lailla. Täällä on toi magneetti ja sitten on mittanauha ja sitten on vähän tämmöistä ompelulankaa, että jos vaikka housut ratkee jossain, niin voi sitten vaikka se ommella ja sitten on puikkokiristimiä. Mutta niitäkään mä en yleensä käytä, kun mulla on aina parsinneula, niin sillä parsinneulalla saa sen No mitäs sinun siinä, näytähän sekin nyt, kun sä oot itse virkannut sen, niin mitäs sinun siellä sitten on, kun sä laitat sinne nyt, sulla on jotain muutakin, kun siellä on niitä rasioita. Täällä on rasioita, että nämä pysyy, täällä on lääkkeitä ja täällä on kynsisaksia ja tää on tämmöinen. Just näin, että siellä on kaiken näköistä. Sitten ne on saanut tämmöisiä hienoja merkkejä. Sitten mulla on ja lätkästä saipa ja tappara täällä näin. Ja kässäilyjuttuja. Niinpä. No niin. Mutta tää on aina mulla tuolla mun repussa. Ja sit siellä on, mutta sitten tää kulkee milloin missäkin ja sitten se on välillä aina väärässä paikassa. Niinhän se monesti on. Että just noita saksia voisi olla toisetkin, mitkä menis sit tänne, mikä on aina siellä repussa. No niin, okei. Käytät sä puikkostoppareita? Mä oon hirveän huono siinä, siis eli näitä ihania tällaisia, mitkä laitetaan puikkopäähän siuloon. Joo, ja sitten, mitenhän tää toimii? Mä en muista laittaa näitä. En miekään aina, mutta nyt on. Niin nämä on nämä. Nyt on molemmat nämä, mitkä sattuu tässä olemaan nyt nämä työt. Niin joo. Kyllä minä yritän käyttää, koska nyt just kun on paidan verran silmukoit täällä, niin. Minulla on tämmöiset koira ja lammas mukana nyt. Minä menisin laittaa nämä noihin tuohon sukkaan, mutta näissä on jo niin väljät reijät, ettei ne pysy tämmöisessä 225. Minä olin hänelle näppärästi tämmöiset vastaavat sinne adventtikalenteriin laittanut, mutta niissä on hirveän isot reijät. Niin. Vissiin 10 puikolle, harvemmin hän vissiin sen kokoisen tekee. Enpä ollut kattonut. Niin. Näitä sitten, totta kai näitä on eri kokoisia, mutta ei niin edes ajattele siitä, vaan nappaa jostain messulta tai whatever, kun pyörinyt, niin äkkiä joku adventtipaketti asia. Tonttuja. No hienot ne on, mutta se pitää laittaa ne nyt johonkin muualle. Joo. Mutta sitten näistä, niin minun mielestä tämä on kyllä vaan nyt, minä sain justiinsa adventtipaketissa niin herkullinen. Ja sitten tässähän on tällainen, tämä on nyt hyvä pyöreä rinkula kyllä. Tähän neuleeseen, mutta tämä on myös sitten avautuva. Niin tämä onkin ihan, vaikuttaakin kivalta. Joo. Monikäyttöiseltä. Niin tämä on myös tällainen, että
tarpeeksi kevyt ja kiva. Tässähän minulla on tämä joulukuusi esittely tässä näin. Niin tässä esimerkiksi on just tämä hakaneula, tämmönen, ja sitten on tollainen merkki siinä. Minä olen saanut tämmöisen joskus voittanut. Tämä on vähän hankala tässä. Sitten mikä on matkamuisto viime kesän festareilta, niin tämä on vaan niin nätti. Helmi. On kyllä kaunis. Et näitähän toki kiva tässä katsella, kun näitä on tässä. Montahan näitä nyt on tässä. niin. Perhosiahan minulla on yllättäen aika monta. Joo. Niitä mä yritän aina bongailla. Mä oon lapsillekin sanonut, että jos me ollaan jossain käymässä, jos näette perhosia, niin sanokaa. Ja sitten tämmönen ihan pieni söpiskukka. Vaikka siinä on teräviä reunoja, se ei taida mihinkään jäädä kiinni. Sitten kun se on tarpeeksi pieni, niin se ei takerru, mutta sitten jos se on vähän isompi, niin sit se on siellä. Minulla on niitäkin. Joku vähän isompi, niin se on vähän hankala. Mut semmosia. Kyllä. Mitähän muuta meillä on? Oliko meillä vielä joku? Mikä on parasta kässätapahtumissa? No se, että voi neuletapahtumissa. Muuta asioita miettimättä oman tärkeän harrastuksen äärellä istua neuleyhteisössä tai siellä yhteisön seassa. Mietin Jyväskylää, kun siellä voi istahtaa sinne alas ja olla vaan tekemättä mitään muuta. Niin, kyllä. Ja voi vaan fiilistellä. Että sitä vaan niin kuin sitä pöhinää ympärillä, niin se tuntuu jo niin kuin tosi kivalta. Niin. Ja sitten niin kuin siellä meet juttelemaan periaatteessa kenen kanssa vaan, niin sitten on aina sitä jotain yhteistä puhuttavaa. Että ei ole sellaista, niin kuin, etteikö olisi jotain. Parasta mun kässäkamussa on se, että saadaan yhdessä aina miettiä ja höpistellä näitä ja hypistellä. Ja päivittäin viestitelläkin, kun joku mitä juttu. Sä oot tehnyt. Niin. Ja miten menee. Joo. Jos ei kukaan muu kysy, että miten menee, niin sit voi kysyä. Sinut tulee monesti viestiä, miten menee. Niin semmoinen. Sitten vaan niin. Niin se on semmoinen oli ainakin yksi kysymys. Joo. Ja sitten nämä muut onkin vissiin. On taidettu vissiin suurimpaan osaan kyllä vastata. Jep. Minulla on sinulle kysymys, huollatko neuleita ja miten, koska minä olen eilen huoltanut. Kyllä mä nyppyjä poistan aina, kun on tarpeellista. Että Millä välineillä? Mulla on tommonen nypynpoistaja, paljon pienempi kuin tuo. Ja niin sillä mä oon tuon surruutellut ja sitten mä ihan surutta myös nypin käsin isompia klönttejä sieltä pois. Ja tuuletan. Minulla oli nyt tuuletuksessa kaikki, kun oli pakkasta, niin tuolla parvekkeen kaiteella ne oli jopa yön yli uskalsin, koska mietin, että orava voi tulla ja mytätä ja syyä ja repiä kaikki, mutta silti jätin. Niin eka kertaa nyt otin tämän, no tää vähän aikaa, jonkun aikaa ollut, niin otin tämmöisen, kokeilin eilen sekä sitten tää, mikäs tää nyt taas olikaan? Sweatherstone. Joo. Mulla on ollut mä oon koittanut johonkin, mutta mun mielestä se tekee vaatteesta pörröisen. Että jos se on sellainen, vaikka jos mä rupean tämmöistä, mikä on niin nurja päälle päin ja rupean, niin siitä tulee semmoinen pörhe. Niin tulee. Niin mä en tykkää siitä. Tää vähän riuhto selvästi. Niin jonkun tein, että tämän otin ekana ja sitten lopesin tän. Ja, no eilen näitä nyt vähän testailin ja tänään jatkan. Mutta se tuulettaminen on, me on ainakin hirveän laiska pesemään. En jaksa. Niin jotain on pessy, mutta hyvin vähän. Tiettyjä joutuu vähän mutta joo. No sinulla oli muuten esimerkki nyt tuosta. Yksi minun lempparilangoista, Robsin Air. Se on edullista, pehmeää ja tässä on minun värejä niin sanotusti. Niin. Ja tästä mä oon tehnyt tämän raunioiset cardiganin. Ja mä oon pitänyt tätä niin paljon. Siis tää oli yhdessä vaiheessa niinku ihan koko ajan. Tää oli kesät, talvet, sen viime vuonna esimerkiksi mä oon käyttänyt tätä tosi paljon ja tänä vuonnakin oon käyttänyt tosi paljon. Ja tää ei ole niinku mennyt miksikään. Ihan muutamia pieniä, tuolla on huonosti onnettu, siellä on reikä, se pitäisi korjata. Nyt se rupeaa olemaan vähän sellaisen nuhjaisen näköinen, mutta ei nyt vieläkään mitenkään hirveästi. Tää on tätä aina oikeeta ja tää on niinku
Eikä tää ole mun mielestä venähtänyt mitenkään hirveästi. Joo. Yksittäisiä nyppyjä tästä mä oon just tälleen, niin kun nää lähtee ihan nips tälleen vaan pois. Et tässä ei ole mitään niin semmoista. Tää on ollut tosi hyvä. Ja sit mulla on tää, minkä tää on valmistunut silloin viime tammikuussa. Kun tää oli se mun ainoa, kun mä mietin, että teenkö mä tätä loppuun ja edes vai en. Niin tää on samaa Dropsin Airia. Tää ei nyt tässä kuvissa varmasti näy miltään. Mutta tää on sileätä neuletta. Ja tää näyttää nuhjaselta jo nyt, että tätä on käytetty ehkä 3 kertaa. Niin se on kyllä täällä tullut. Tässä on pinnassa. Se on semmoinen ihme niin kuin nöyhtä siinä pinnassa. Et se on varmaan ihan väristä kiinni. Ja voi olla, että jos tää olisi tehnyt niin kuin aina oikeeta, niin se olisi ihan eri oloinen. Mutta niinku, et kotitakki. En mä haluaisi tää päällä sit lähteä enää mihinkään. Niin. Se on vähän tylsää nyt sitten, kun olet tehnyt ison työn. Ja varsinkin, kun vähän arvoit, että... Niin, et teinkö loppuun edes. Niin. Mutta kyllä mä nyt pistin tän eilen päälle, mutta sitten meillä lämmitettiin, niin sitten oli vähän turhan kuumaa. Mutta et näköjään sitten, että vaikka se on samaa lankaa, niin kyllä se sitten saattaa käyttäytyä hyvinkin eri lailla. Ja varmaan sitten neuletiheys ja kaikki tällaisetkin voi vaikuttaa. Joo, onhan sillä merkitystä. Mutta se on yksi lempparilankoja, tommosia paksuja pehmosia, mistä voi tehdä just tällaisia kivoja takkeja. Joo. Ja toi ei ole silti mun mielestä liian kuuma, varsinkin mitä mä oon käyttänyt raunioiset takkia. Niin sen kanssa on voinut olla sisällä ja sitten mä lähden ulos, niin kuin, en nyt pakkasella tietenkään, mutta tolleen kevät syksyaikaan, niin ei tarvitse ottaa enää lisätakkia, koska se on kuitenkin lämmin. Mutta ei pintaa nyt voi oikein kauheasti huolta. Ei toi kestä sitä. No voihan sitä varmaan tuolla koneella voisi suruttaa, niin se sitä nätisti ehkä sitä nöystää ottaa, mutta en tiedä. Pitää testata. Joo. Mutta onko sinulla nyt jostain uudesta tekniikasta tai muusta asiasta nyt tälle vuodelle ajatuksia tai haaveita tai tavoitteita? Mä ehkä tavoitteena voisin pitää taas, että ainakin yhdet kirjoneulesukat. Niin. Sen verran haastaa. Sitä sellaista niinku siedätystä itselleen. Joo. Lisää vielä muuten noista välineistä. Tämä on vuosia vanha jo, mutta Sukkablogin puikkopaavo. Ja minulla on perhonen vastaava lainen. Käytän aina. Tämä on tosi hyvä. Tämä on mulla tietyssä paikassa. Mä oon oppinut aina palauttamaan tämän samaan paikkaan, niin se löytyy. Ja toinen, mitä mä käytän myös tosi paljon, on tämä pieni vaaka. Tämä on se Knitting Barberin vaaka. Mä ostin tämän toissa vai muutama vuosi sitten festareilta. Tämä on pudonnut kertaalleen tämä kansi, mitä on hajonnut, mutta kyllä se vielä kasas pysyy. Mutta tämä on pikkasen pieni, että tämä saisi olla aavistuksen isompi. Minulla on se niin sulla on vähän iso. Joku puuilo, Glass Ocean whatever versio. 200 grammaa tämä pystyy punnaamaan, että se on ihan hyvä, mutta tähän 100 gramman keräkin on vähän haastavaa välillä saada, jos se on vähän löpsähtänyt se kerä, niin se ei oikein mahdu tämän päälle. Niin, ai niin kuin siinä oli tuo sentään vähän. Mutta käytän tosi paljon. Minä kävin nyt vielä hakemassa, niin tässä on minun salkku, että täällä on minun Se on täällä on kaikki sälä. Minulla on tommonen salkku muuten, mä oon tehnyt siis tilkkuiluun liittyvää paper piecing nimeltä sellaista. Siinä me tehdään semmoisen paperisen mallineen ympärille. Ommellaan se, se kangas ja mulla on se tarvikkeet tommosessa. Niin. Mut joo. Missähän sekin on. Mut tekis mieli laittaa tänne sisälle nyt joku pienempi rasia, missä olisi nyt noita hakaneula-asioita. Joo. Mutta sitten niistä tarvikkeista vielä. Niin hän on minulle ommellut tällaisen. Tämä on muuten yksi arvokas, todella arvokas salkku. Eli täällä on kaikki pyöräpuikot ja ne päät ja kaapelit. Tää vaan otetaan ja avataan. Ja siellä on. Sitten tuolla on toi, avaat sieltä on, että toi läppä pitää niin kuin sitten tuolla niin, ne ei putoa sieltä ne päät. Niin. Ja tänne on merkan, täällä on niinku noi taskut ja sitten siinä reunaan on kirjoitellut nuo teippiin noi
numerot, Puikkokoot, joo. puikkokoot. Mullakin oli tommonen, mutta mä en osaa käyttää sitä. Mulla roikkuu kaikki pyöräpuikot. Mulla on työhuone. Niin siellä on siis vaatekaapin ovi, niin mulla on kaikki Niin siinä siellä. oven kahvassa silleen, ne on niinku roikkuu niissä. Ei, tää on ihan parasta. Joo. No taskut, koska mulla on useampia samaa kokoisia. Chajakut on vaan tuon reunassa. Ja... Joo. Niin tää... En ole noin järjestelmällinen. Mä en ikinä saisi niitä takaisin tonne. Kyllä mä ne niin sit voisin kerran vuodessa sinne laittaa ja sitten ne olisi taas. Ei, kyllä ne palautuu. Joo. Niitä välillä saattaa tuossa pöydällä olla useammat, mutta sitten tulee palautus. Joo. Niin vien ne aina roikkumaan sinne. Tai sitten mulla on semmoinen purkki, missä mulla on kaikki sukkapuikot ja virkkuukoukut. No ne on penaalissa. Ne on minulla penaalissa. Nekin menee välillä järjestykseen. Välillä ne on vaan siellä. Joo, mulla ne on vaan siinä purkissa pystyssä. Sen kun sieltä Niin. Se on semmoinen meikki purkki, missä on keskellä semmoinen korkeampi ja sitten siinä on matalampi. Niin kun sukkapuikot on siellä keskellä korkeassa ja noi puikon päät on sitten siinä matalassa siinä niin. ympärillä. Joo. Niinpä. Ja sitten sitä voi sille pyörittää. Niin. Joo. Mutta ei minullakaan mitään, minun mielestä nyt on mitään tälle vuodelle erityishaaveita. Se on se minun jokavuotisen suunnitelman listalla on se joku minun eeppinen neule, eli se pitkä palmikkotakki. Mutta en mie sitä täydellistä lankaa siihen vielä ole keksinyt, mikä se olisi varsinkaan siis niin kuin, että kun sitä pitää kiloa ostaa, niin hinnaltaan siis. Joo. Yksi hyvä täydellinen kestävyydeltään, nyt taas kun eilen huolsin noita, niin on toi Knitting for Oliven Heavy Merino, kun on sylitakki siitä, niin ei kyllä ole nyppyjä. Joo. Et se ei nyppynyt ja se pysyy tosi siistinä ja ainoalla on sama kokemus, että on paljon käytettyä Heavy Merino neuletta. Et siinä on sellainen... Pitäisikin, sitä mä en ole neulonut, sitä mä voisin kokeilla Niin. tehdä sellaisen tilata. Mutta siitä tulee arvokkaampi kuin muuten, mutta se on siisti. Se pysyy niin kuin kuosissaan ja tosi siistinä vaikka pitkään niin käyttänyt. Niin Et se pitkä palmikkotakki on yksi, mikä olisi semmoinen. Ja sitten, mikä on ollut myös jonkin aikaa listoilla, on joku Kalevalan, minulla on se kirja, niin sieltä joku Kalevala-neule, siis eka kirja. Joo. Niin, joku kirjoneule-pusero. Niin, Nyt kyllä houkuttaisi tuommoinen pitkä palmikkoneule kanssa ehkä. Juurakkotakki on ainakin Novitan, se taitaa olla Sari Nordlundin suunnittelema silloin Novitalle. Niin semmoinen olisi huikea. Joo, katsonut sillä Meijukallilla. Meijulla olisi kanssa. Joo, sit kun käyn sitä joskus tekemään, niin sitten joutuu arpomaan, että minkä käy tekemään. Vähän samaa kuin tämän kanssa, että kun halusi tehdä pintaneule puseron, niin kenen suunnittelijan, vähän vertaili niitä, että kenen suunnittelijan kävisi tekemään, niin tämä on kutova Kikan Saltideissa. Kyllä. Niin sama juttu sitten sen kanssa. Niin ne siirtyy aina suunnitelmasta toiseen, vuosisuunnitelmasta seuraavaan. Niin mikä vuosi se sitten onkaan, kun se päätyy puikoille? Tässä on nyt Laineen tässä kirjassa, niin on nyt 2 vuoden muistiinpanot ja systeemit, ja nyt siirryin ihan tällaiseen 1 vuoden vihkoseen tänä vuonna. Tällainen My Notes, ja sitten mä vastin vuosi sitten joulumarkkinoilta, siellä oli tämmöinen kuvittaja, nuori nainen myymässä tarroja, niin sitten oli ihanana tämä neulova hiiri. Laitoin sen siihen ja sitten laitoin vielä kontaktimuovin siihen päälle, että se säilyy siisti. Nyt kaivaa tuolta niitä jotain neuletarroja on. Vähän koristella tätä lisää. Tää pääsi vähän tässä lomalla käyttöön. Yksi muuten myös tämmöinen neule apuväline, mikä on hirveän hyvä, niin on se sellainen staattinen paperi. Juu, ihan ehdoton noissa. Siis enhän mie olisi ilman sitä saanut noita kirjoneulesukkia tehty. Joo. Niin sai sinulla itse asiassa niitä. Niin... Joo, se on hyvä. Joo. Ei postit-laput, vaan ne semmoiset, mitkä on niinku staattisesti tarttuu kiinni. Ne on hyviä. Mutta se oli täällä näin aina
pitkään. Nyt minä olen laittanut sen nyt johonkin seuraavaan kohteeseen. No mullakin on ollut tää välissä, mutta mä oon tarvinnut sitä varmaan just jossain. Täällä ei varmaankaan ole, koska tää on Ja tossa kun tulin tänne, niin mulla on täällä tämmönen valtavan kokoinen iso. No just tommosen, Joo. mitkä annoit. Joo. Mulla on näitä pienempiä, niin mitkä on suunnilleen tämän kokoisia ehkä. Okei. Niin ne on joihinkin tarkoituksiin sitten. Mutta toi on niin hyvä, kun se pysyy tuossa ihan, kun laittaa vaan. Niin. Niin, tänä vuonna tulee 8 vuotta ihan tässä lähiviikkoina, kun minä olen aloittanut YouTube-urani. Oikeesti. Joo. Kauas me ollaan yhdessä tehty. Aika monta, koska sä hyvin jo silloin alussa tulit minun mukaan ja sitten mä tein välillä yksin ja sitten tehtiin yhdessä. Ja Joo. Kässäkamut ollaan oltu nyt pari vuotta. No niin. Ai vitsi, tämä aika kuluu. Kyllä. Joo, mutta tämä on ollut ihan hauska. Kyllä me nyt suurin piirtein onnistuttu näitä tapaamisia järjestämään. Niin aina kerran kuussa suunnilleen. Vähän harvemmin. Niin ja yritetään aina kovasti. Mm. Sitten katsotaan aina, miten menee. Kyllä. Nonni. Koska tämäkin on, tässä pääsee keskustelemaan näin kaverin kanssa ja sitten vielä tulee sinnekin tätä. Joo, ja sieltä se yhteisöllisyys. Että kiitos kaikista kommenteista. Kyllä. Palautteesta. On ollut tosi kiva aina lukea niitä. Ja Titta on aina reipas ja vastaa niihin minä hyvin harvoin, mutta minä aina käyn tykkäämässä niistä. Kyllä minä reagoin niihin aina. Niin. Katot sen Neule-podcasteja nykyään? Kyllä minä katon. Nyt oli tuossa syksyllä vähän hiljaisempaa, et en jaksanut katsoa oikein mitään. Mulla meni koko joulukuun, niin en kattonut noita joulukalentereja, en mitään. Et minä olen nyt vähän jälkijättöisesti niitä katsellut, mutta en ole kaikkia kattonut edelleenkään. Joo. Kun oli Neule Plää, niin oli myös sitten Neule Body Plää. Niin, joo. Kun teit palapelejä, niin et kuunnellut Neule podcasteja. Joo. Silloin oli ihan hiljaisuus, en kuunnellut mitään. Niin, joo. Satunnaisesti en miekään kauheasti kerkeä, mutta kyllä minä nyt yritän. Sitten kun istuu neulomaan, niin sitten minä kyllä yritän katsoa. Mutta sitten minä seuraan myös paljon ulkolaisia, niin minun tulee katseltua ehkä niitä enemmän kuin sitten näitä. Kun tuntuu, että kun kotimaisia näkee Instassa, niin sitten ei enää, sit kun katsotaan, että ai mä tiedän, mä oon nähnytkin, se on julkaissut ton jutun ja niin tälleen. Niin totta. Vaikka olisi ihana vaikka tavallaan niitä kuulumisia sieltä kuunnella myös. Niin. Ja lisää tarinaa Neuleen takana. Kyllä. Joo, totta. Joo. Minä kanssa tykkään eniten siitä, että mitähän niin kuin inspiroitua siis, että mitähän kukakin on tehnyt. Niin, mutta satunnaisesti katon ja pääasiassa vanhoja tuttuja. Niin, sama. Koska sinne on niin helppo. Olen tilannut siis paljon erilaisia kanavia, mutta minä silti huomaan, että minä palaan niihin vanhoihin tuttuihin. Kyllä. Että jos on sellainen, että nyt haluaa vaan katsoa jotain, niin sitten sitä menee sen tutun ihmisen luokse niin sanotusti. Niin totta. Joo. Et vaikka olisi kiva tutustua myös muihin, koska siellähän saattaa löytyä tosi kivoja. Niin, nythän on kyllä tosi paljon uusiakin. En ole valitettavasti nyt vaan saa kerkeässä aikaiseksi. Joutuu valitsemaan podcastien ja äänikirjojen ja YouTuben ja telkkarin välillä. Niin ei aina tiedä, mikä olisi se. Sepä se. Mutta kyllä, tulee jotain seurattua. Kyllä. Ei käydä nyt edes mainitsemaan, että mitkä olisi ne suosituimmat, suosituimmat, koska niitä on paljon. Ja ei ole sellaista, että tarvitsee. Minä edes muista kaikkien nimiäkään. Ja sitten on kiva, kun on näihin tubettajiin tutustunut sit vaikka festareilla tai missä vaan, niin sit ne on vielä enemmän tuttuja kuin vaan sen kameran kautta. Niinpä. Festarihaaveita varmaan tänäkin kesänä, eikö? Kyllä on. Kyllä on. Sinne haluan. Sitten toivotaan, että meillä on vielä majoitus silloin Jyväskylässä. Katsotaan. Niin. Sitten me järjestetään joku majoitus, jos ei siellä ole sitä enää tällaista vakiasutusta. Vakiasuntoa. Niin, ok. No, mutta jotain pitää keksiä. Joo, kyllä. Sinne on päästävä.
Nykyään ei enää riitä, että kävisi vaan päiväseltään siellä. Niin me Kyllä siellä pitää joitain käytiin niitäkin, että Joo. päivästä ei, koko setti, Joo. siis Niin, niin. Siellä on Kyllä. niin paljon sitä antia ja on. ihmisiä ja sitä Kyllä. fiilistä, niin Joo. kyllä. Se on sellainen yksi kohokohta kuitenkin. On. Ja se on se kässävuoden kohokohta kyllä. On se, joo. Juu. Kyllä. Ja sitä aina järjestellään muita kohokohtia myös sinne kässävuodelle. Niin, kyllä. Niinpä. Jep. Onks mitä, meidän kysymykset, kirjat on näköjään kiinni, eli Joo. meillä ei nyt Mun tule mielestä enempää meillä nyt tolleen tuohon kysymyksiin tuu. Ja En ole ollaan aika laajasti kaikkeenlaista asiaa niin. höpistytkin. Niin sitten 1,5 tuntia kohta mennyt aikaakin, niin onhan tässä tullut kaikki. Kyllä tämä varmaan tältä kertaa riittää. Kyselkää sitten siellä jossain kommenteissa lisää, jos jäi joku vaivaamaan. Niin, kyllä. Ja aina niin saa sitten kysellä. palataan noissa Mm. jaksoissa ja yritetään tuossa helmikuussa tehdä sitten jonkinlainen jakso. Kyllä, tehdään näin. Jatketaan neulomista ja virkkaamista ja kuka mitäkin tekee. Ihan ei olla niin ahdasmielisiä, että vaan saisi neuloa. Hyvää neulevuotta kaikille. Sujuvia silmukoita. Heippa! Moikka!